kokoonpanos mies luulee olevansa Jari Litmanen. Puolustuslinjassa se nukkuu ja mä mietin kuka helvetti tuo on. Ei ainakaan se sama kukku, se johon tulisesti rakastui. Luin sen nopeasti penkilt, missä on nyt ikäläinen. Hei Jukka, voit kertoa kuka toi 22 nyt olikaan? Kanerva nauraa vieressä, etkö muista Jukka Raitalaa? Pertti soittaa kertoakseen, miten kiva ois jos joskus kävisin. Mut se veisäis vain sen saman virran, se on kuultu monta kertaa ennenkin. Se menee näin. Bakke hei, sun täytyy muuttuu. Sun valmennukselt suunta puuttuu. Ja avauksesta Sauli Väisänen. Miten vittu selität sä sen? Sä et oo mikään poika enää. Sun täytyis tehdä jotain järkevää. Koska muuten tulet saamaan kenkää. Päädyssä kuuluu laulu, sydämien väri on sinivalkoinen. Eilen yllätys, ettäkin peli oli taas tappiollinen. Lehdistötilaisuuteen saavun, olen iloinen ruotsalainen. Ja kehun huuhkajien esitys, no se oli taas erinomainen. Puhelimen ääni. Mut vetää arkeen takaisin. Perä halu tietää, miksi keskikentällä laitoin Moisanderin. Eihän mulla ollut hajukaan, et ei Nikke ollutkaan mikään Paul Scholesi. Ja mä tiedän tasan tarkkaan, mitkä sanat Alaja valitsee. Se sanoo näin, Bakke hei, sun täytyy muuttuu. Sun valmennukselta suunta puuttuu. Ja avauksesta Sauli Väisänen. Miten vittu selität sä sen? Sä et oo mikään poika enää. Sun täytyis tehdä jotain järkevää. Koska muuten tulet saamaan kenkää. Bakke hei, sun täytyy muuttuu. Sun valmennukselta suunta puuttuu. Ja avauksesta Sauli Väisänen. Miten vittu selität sä sen? Tajuuks sä susta ei ketään tykkää? Sä et osaa muuta kuin hävitää. Ja kaikki haluu, että sä saat kenkää.